täällä on Iivarin kyllä suurin piirtein se lähtöpaikka, kun tultiin. Ja noustiin tänne täällä menee se linjatie aika kaukana alapuolella ja sitten me noustiin täällä meni se mihin on se märkä paikkakin tuolla. Se käydään me tultiin se Vähälauhmatie sieltä tuohon me käännyttiin kansallispuiston puolelle, me tultiin täältä Metsävartijan polkua, täältä me ollaan tultu tuohon. Joo. Niin nyt me käännetään tästä oikealle, ei mennä ihan Spitaljärvelle asti, se näkyy kyllä siitä jo. Sitten me lähdetään täältä kiertämään Lauhaa Kauhajan puolelle, täältä tätä punaista. Tuonne täällä, ei käydä täällä, kun tää on ihan saatana märkää paikkaa. Tää Kirosisjärveksi. Ja sitten tullaan täältä näin, kierretään tänne huipun taakse. Noustahan huipulle tuonne noin sitten. Tässä on aivan helvetin hieno pätkällä tää lujaa. Se on ihan saatana hieno ja niin lujaa kun vain pystyy, niin kannattaa ajaa. Spitaljärvelle pudottaa. Sitten me tullaan tästä takaisin tähän kohtaan, missä nytkin ollaan. Jatketaan sieltä. Me mennään siellä lähteellä käymään, missä on se helvetin, missä on Puljasinkin. Ja sitten niin ajetaan Kivijatalle. Pudotetaan sieltä tänne takaisin Vähälauhtielle, missä silloin oltiin, kun noustiin tänne, lähdettiin tänne päin. Ja sitten pudotetaan siitä, ajetaan sitten Soratietä Kalvikylähän ja pudotetaan sieltä sitten tonne satana hirvikärpään. Pudotetaan sieltä sitten Kelekkareitille, se on ihan mukavaa reittiä, ja sitten tullaan Iivarikylän tielle sieltä. Tämäkö on huono ajaa tämä näin täällä? No ei vaan, tämä on mukavaa ajaa tänne Ahvenlammille asti, sitten sen jälkeen se... Mutta sitten jos sä ajat tästä Lauhansarvelta, tämä Ahvenlamme niin helvettiä. Joo. Se on läpipääsemätöntä mettää. Voit sä koittaa, jos haluat itseäsi kiusata, mutta... On tästä mennyt nimittäin useita kertoja niin tästä tämän lenkin. Joo. Jos itseäsi haluaa kiusata, niin se voi käydä koittamassa, mutta se on yhtä helvettiä. Levaa vai ihan semmoista läpipääsemätöntä? No se on läpipääsemätöntä mettää aika pitkälle ja sitten siellä on vielä hakattu mettääkin välillä, niin siellä on poluukin. Uusia